Yritys Hoge Neitso toimii täällä Nuuksion kansallispuiston ympäröimänä. Ollaan toki omalla maalla. Meillä on täällä 6 hirsihuvilaa ja vuokrataan niitä kokouskäyttöön ja sitten ihan yksityisille asiakkaille tällaiseen virkistyskäyttöön. Et kun toimitaan täällä luonnon keskellä, niin kyllähän meidän täytyy sitä kunnioittaa. Se on vaan meidän yrityksen yksi tärkeä arvo. Mun mielestä kestävää kehitystä on se, että mä niinku haluan esimerkiksi käyttää sellaisia materiaaleja, jotka niinku sopii tähän kestävään kehitykseen. Me käytetään sellaista työvoimaa täällä, että meilläkin on ollut täällä rakennustyömaalla suomalaista työvoimaa ja paikallista työvoimaa, että ollaan laadittu ohjeistusto. Meillä on kaikissa mökeissä tällainen mökkikansio, jossa sitten käydään tämä kierrätysasia läpi. Sitten me käydään täällä asiakkaiden kanssa läpi, kun he saapuu meille, varsinkin ulkomaalaisten asiakkaiden kanssa. Sitten meillä on nuo jäteasiat on tuossa, että jos käydään läpi niiden sijaintia ja sitten niissä on samalla lailla, on tekstinä ja on kuvana. Sitten me ollaan Metsähallituksen yhteistyökumppani, se tietysti sitoo meitä tiettyihin asioihin, että kestävä luontomatkailu, esimerkiksi ei käytetä kertakäyttöastioita, ja sitten tietysti neuvotaan asiakkaitakin, miten kansallispuistossa toimitaan ja miten retkeillään sille kestävästi ja missä saa tehdä tulta ja miten voi liikkua.